Jep, mutta otetaan tämän ihan rentoon. No niin. Tästä tulee. Jypin päävalmentaja Risto Duffa, runkosarjan voitot on nyt henkisesti näin. No se on Nyt mun mielestä ihan hyvillä. Joo. Jypin päävalmentaja Risto Duffa, runkosarjan voitto on nautiskeltu. Nyt katsotaan jo eteenpäin. Pudotuspelit käynnistyvät tasan viikon kuluttua. Mikä on jypiläisettäin? Se kai otetaan vielä. Nyt. Hei, tää ei oo se satelliittilähetys. Ei oo. Rento. Moi, eikö Saarisen haastattelu meinaa onnistua? Minustako se on? Ei. Se ennen se haastatteli aina tällainen käytännöllä, että työnsin mikin suuhun. No niin, otetaan. Jypin päävalmentaja Risto Duffa, runkosarjan voitto on nautiskeltu. Vielä kerran. Onks tää kummeli? Ei. Okei, no niin. Jypin päävalmentaja Risto Duffa, runkosarjan voitto on nyt nautiskeltu. Se on historia. Nyt katsotaan eteenpäin. Pudotuspelit käynnistyvät tasan viikon kuluttua.